Most of the time when these people be talking, I don't even hear them. I don't. They talk and they talk, but I do not hear shit when I'm near them. Halipat suijaa taas, mutta moikka vaan kaikille. Tänään mä ajattelin puhua siitä, kun mä en juo kahvia. Kuinka vaikeeta se on niin kuin muiden ihmisten niin kuin ymmärtää se. Paitsi siis niin kuin mun ystävät ja niiden vanhemmat, kun mä niillä poikkean, ne pistää mulla automaattisesti jo kokista. Tai jotain muuta mehua tai vastaavaa, koska ne tietää, että mä en juo kahvia. Mutta sitten kun mä menen vähän tuntemattomampaan paikkaan, niin aina sieltä joku kysyy, että juotko kahvia? Mä sanon, että en. No mikä siinä on? No mä sitten sanon, että mä en vaan juo kahvia. Mutta totuushan on se, että oikeesti kun mä otan tilkakin kahvia, mun mahassa alkaa metalliposoitumaan semmonen juttu, että mun täytyy olla vessassa koko ajan, koska paska lentää kuin varpusparvi sinne pönttöön. No niin, nyt mä pilasin jonkun iltaudet siinä, no. Anyway. Mut kumminkin. Sitten ne kysyy, juonko mä teetä? Mä sanon, että en juo teetä. No, sitten ne luovuttaa ja lopussa ne kysyy, että juot sä edes mehua? No, kyllä mä voin juoda mehua. Mutta siis, kuinka siis vaikeeta on niin kuin elää sen kanssa, tai siis ei mulla ole vaikeeta, mutta niin kuin muilla. Niin kuin silleen, kun ne vaan, miksi sä et juo kahvia? Siellähän herää. Joo, niin varmasti heräisikin, mutta kun mä en voi ja pysty. Enkä halua itse asiassa. Mun mielestä kahvi maistuu ihan pahalta. Ja sitten se, että sulle tulee pääkipeeksi, jos et saa päivän kahviannosta, niin kuin joillain ihmisillä tulee. Mä en vaan halua sitä. Joo, ja mä en vaan halua mun mahaa kipeeksi sun muuta, niin hyvin yksinkertaiset ja niin kuin noi hyvin yksinkertaiset jutut. Mutta onneksi tosiaan kaverita noin tietää jo, että Runde ei kahvia juo. Johon tullaan sitten toiseen ongelmaan. Mikä sitten olisi parempi? Energiajuomat? Joo, kyllä minä niitä joskus juon, mutta ei sekään ole hyvä, koska niissä on niin paljon sokeria, sun muuta. Kofeiinitabletit? Ei todellakaan, mä alan mitään liikaa lääkkeitä tai mitään tällaisia popsimaan, en. No. Ei paljon hyvää vaihtoehtoja, mutta kun vaan ollaan niin kuin silleen aamulla siihen, että maito naamaa ja pari sämpylää, niin kyllä lähtee. Tai käyt sitä aamulla suihkussa, sekin piristää kyllä. Joo. Juotko sä kahvia? Onko kahvi sulle semmonen guilty pleasure? Aha. Joo. Jep. Joo. Tää oli vaan tämmönen avautuminen aiheesta kahvi. Kahvi vaan on niin tärkeä osa varmaan tätä meidän yhteiskuntaa. Kaikki litkii kahvia, paitsi tietysti ne, jotka ei litki kahvia, mutta ne litkii sitten teetä, mutta kun mä en juo edes sitä. Niin. No. Teille, jotka juotte kahvia, niin hyvä. Hyvä, että pystytte juomaan sitä. Ehkä te olette parempia ihmisiä sitten, en mä tiedä. Mä en tunne välillä itseni vähän huonommaksi ihmiseksi, kun mä en juo kahvia. No ei kai, hehe. Joo. Mutta ei pitemmittä lätinöittä oikeesti vapaata kahvia teille kaikille. Eikun mitä mä selitän. Hyvää illan jatkoa. Hei, sorrun ne murat.